Joo, ollaan Arvolan Karjapiha Oyn navetalla tässä Vaalassa. Minä olen Jukka Määttä ja päädyttiin tämmöiseen pressuhalliratkaisuun umpilehmien pitopaikkana keväällä 2014. Eli MT Farms toimitti meille tämmöisen noin 124 pressuhallin tähän navetan kuppeeseen. Tässä on pohja on betonista valettu ja sitten tässä on nämä sokkelielementit ja halli päällä, ja tää on tämmöisen 604 jaloittelutarhan kuppeessa tämä halli. Eli umpilehmät on tässä olkikuivituksella makkuulla ja sitten ne syövät tuolla tarhassa ja pääsevät tässä liikkumaan, niin vaikutus tähän meidän tuotantoon tällä oli semmonen, että ensimmäinen täysivuosi tämän hallin käytössä ollessa, eli 2015, niin meillä oli karjassa poistoprosentti alle 20. Ja koska navetasta vapautui lisää tilaa sitten lypsykerrassa oleville, niin meijeriin toimitetun maidon määrä nousi yli 200 000 litraa. Eli tämä investointi kyllä on osoittautunut meille erittäin hyväksi ratkaisuksi ja maksaa kyllä itsensä aika äkkiä, tai siis on jo maksanut itsensä takaisin. Että kyllä minä voin tätä suositella, ja tämä on aivan katseen kestävä ratkaisukin, että ihan mukavan näköinen halli tässä navetan kuppeessa.